Tietokone ilman näyttöä on kuin voileipä ilman voita. Tässä on kolme esimerkkiä erilaisista näytöistä, mitä voi kytkeä Arduinoon. Tämän starter-paketin mukana tulee tällainen LCD-näyttö. Tässä taas eBaystä ostettu Nokian kännykän näyttö. Näitä myydään uusia. Ja pienimpänä on tässä OLED-näyttö. Sekin on eBaystä hankittu. Näissä on suuri ero sillä tavalla, että käytettyjen pinnien määrä eroaa suuresti. Eli jos käytössä on pienempi Arduino-pohjainen korttitietokone, niin siihen ei sovellu mikä tahansa. Taas jos käytetään Mega-tyyppistä, niin pinnejä löytyy myös tällaiselle näytölle. Datapinnejä tämä vie 6 kappaletta, kun taas tämä LCD vie 5. Loput ovat sitten virtaa sekä näytölle että taustavalolle. OLED taas vie ainoastaan 2 datapinniä. Eli pieneen korttitietokoneeseen kannattaa sitten hankkia sellainen näyttö, jossa on vähäinen määrä pinnejä.